Tervehdys, mä oon Mikko Hautakivi .fi firmasta. Mä ajattelin kertoa teille muutaman vinkin siihen ja huomioon, mitä kannattaa huomioida, kun lähdette hautakiveen valittamaan. Tänä päivänä sitä ei tarvi enää hakea sieltä kivijalkaliikkeestä, vaan sen voi ajan kanssa suunnitella esimerkiksi meidän verkkopalvelussa. Sä pystyt siellä suunnittelemaan kiven, valita mallin, värin vetää siihen koristeet ja näet koko ajan, kun se hinta päivittyy sitä mukaan, kun se editoit sitä suunnitelmaa. Sitten saat vielä linkin siitä suunnitelmasta omaan sähköpostiin ja voit jakaa sitä sukulaisten kesken ja voitte käydä sitä keskustelua, että olisiko tämmöinen kivi hyvä. Suurimmat rajoitteet oikeastaan tälle hautakiveelle asettaa hautausmaa. Eli jokaisella hautausmaalla on omat sääntönsä. Ne voivat olla jopa lohkokohtaisia eli, eli, tai aluekohtaisia siellä. mutta yleensä ne koskee lähinnä sitä kiven kokoa ja väritystä. Et sitten kaikki muu muotoo semmoista, niin sitä saa yleensä aika vapaasti päättää ja koristeet, mitä siihen kiveen tulee. Mutta lähtökohtaisesti niin sen voi joko itse selvittää sieltä hautausmaalta, tai sitten me selvitetään ja varmistetaan tietysti aina ensiksi haetaan lupa sille hautakivelle, tai hautakiveelle ennen kuin lähdetään sen ennen sen tekemäänkään. Se on tärkeää, että se pitää varmistua, että se käy sinne hautausmaalle. Toinen, mitä voi itse selvittää etukäteen, on se, että onko siellä mahdollisesti valmis palkki, eli tämmöinen seurakunnan valauma pitkä palkki, johon nämä hautakivet asetetaan, vai tarvitaanko sitten pohjakivi. Ja, ja, jos siellä ei ole sitä palkkia, niin kyllä käytännössä aina pitää olla se pohjakivi, koska hautakivi itsessään on vain 15 senttiä normaalisti paksu, mikä tarkoittaa, että se on aika kiikkerä. Niin siihen Tulee sitten vähän leveempi pohjakivi, johon se vielä tapitetaan sitten rautapalkilla. Ja näin varmistetaan, että vaikka se pikkasen aikojen saatossa kallistuskin se kivi, niin, niin se ei kuitenkaan kaadu siitä palkilta. Palkki voidaan tietysti tehdä joko betonista mekin vala, se on edukkaampi, tai sitten me voidaan tehdä se sitä samasta kivestä. Jos se tehdään sitä samasta kivestä, niin enintään kannattaa silloin kiillottaa se päällys, koska se pohjakivi upotetaan kuitenkin aika syvälle sinne maahan ja silloin, jos siinä on se reuna kiellotettu, niin se menee aika lailla hukkaan. Entäs sitten kaiverukset ja koristeet? Koristeita löytyy aika paljon tämmöisiä, mitä pystytään siihen kiven pintaan tai päälle laittamaan. Bronsisina löytyy ristejä, lintuja, niin poispäin, kukkia. Mutta sitten myös kaiveruksissa pystytään tekemään aika hienoja juttuja, mitä ei tule mielenkään, Eikä ne välttämättä ole edes kalliita. Monesti tänä päivänä näkee, ja on pikkasen menty siihen, että hautakivistä tehdään persoonallisempia ja kuvastamaan sitä vainajaa ja mitkä hänelle oli tärkeitä asioita. Siellä voi olla vaikkapa harrastuksista kuvia tai jotain vastaavia. Ja mihin asti sillä päästään, niin tässä on esimerkki kuva jos tämä näkyy, niin kiveen pystytään kaivertamaan naamakuvakin. tulee vallan mainia. Sitten tulee kysymys siitä, että maalataanko nämä kaiverukset vai, vai jätetäänkö ne tälleen paljalle pinnalle. Jos on tämmöinen hieno de, paljon detailia siinä kuvassa, niin, niin tata, se jätetään aina maalaamatta. Mutta sitten jos on pelkkä perinteinen kirjoitus ja risti, kaiverrettuna, niin näähän voidaan maalata. Jos se maalataan, niin se on tietysti silloin helpompi, helpompi hoitoisempi, siihen ei tule mitään, mitään roskaa siihen malliin tartu, mutta sitten toisaalta se maalikaan ei ole ikuinen, eli kymmenkunta vuotta, niin todennäköisesti sitä joudutaan uusimaan tai siitä eteenpäin. Toinen kysymys sitten on tietysti se, että jos se oli tosissaan tällä paljalla pinnalla, niin tää taas sitten kerää sitä moskaa enemmän. Ja sitten toinen on se juttu, että sitten kun tulee vesisade ja mulle tulee joka vuosi monta tämmöistä kysymystä, mutta se on ihan ymmärrettävää. Ihmiset luulee, että nyt se kaiverus hävisi. Tää oli märkäpaperi, millä mä pyhin. No nyt se naama hävisi siitä. Mutta se palaa siihen, kun, kun tää kivi kuivuu. Eli tää on nyt se ominaisuus sitten tämmöisessä ei-maalatussa pinnassa, että et, et kosteella, sateella se häviää siitä, se, se, tai se tummuu itse asiassa se, se kivi paljaspinta, ja silloin se rupeaa muistuttaa enemmän sitä kiilutettua pintaa, jolloin se tavallaan häviää se teksti siitä. No muita vinkkejä sitten, niin reunakivet on semmoinen, minkä mä melkein suosittelen, että unohdatte valmiiksi, jos olette edes harkinnutkaan. 99 prosenttia hautausmaista tänä päivänä kieltää, että niitä reunakiviä ei saa laittaa, ja se on yksinkertaisesti siitä syystä, että se hautojen hoito, nurmikon on paljon helpompaa siellä, kuin ei ole kiviä väisteltävänä. Sitten kun hankitte hautakiveä, ehdottomasti mä suosittelen, että kannattaa sen verran panostaa siihen, että kiilottaa ne reunat koska tässä sama kuin, kun tuossa, tuossa tuota, onko maalattu vai paljaspinta tuossa kaiveruksessa, niin se paljaspinta kerää paljon helpommin sitä moskaa ja, ja tuota, se on vaikeampi irrottaa siitä. Jos on kiilotettu pinta ja ne reunat ja erityisesti se päällys, ellei sitten halua semmoista louhittua reunapintaa siihen, niin, niin ehdottomasti kannattaa ottaa ottaa tuo kiilotettu, koska se on helppo, sen kuvan pyyhkäisee vähän, niin se on puhas. Jos taas sitten on semmoinen sahattupinta ja haluaa sitä puhistaa, niin kevyesti jollain tuommoisella juuriharjalla saippua vesi, niin sillä se lähtee. Ja se ei kyllä vaurioidu siitä se kivi. Kolmas sitten, mistä tulee aina kysymyksiä, on tämä lyhty. Eli puhutaan semmoista lyhdystä, joka tulee siihen kiveen läpi. Ne on tosi hienoja suosittuja, mutta ne on aika arvokkaita tänä päivänä. Ja, ja toinen sitten on se, että siinä on tosi tarkka, että siinä pitää olla semmoinen öljykynttilä se lukee siinä kynttilässä öljykynttilä ja semmoinen mahdollisimman pien vielä. Jos sä tuuttaat sinne se iso roihun, se kehittää niin paljon lämpöä, että se todennäköisesti halkaisee ne lasit, varsinkin talvella pakkasilla, kun lämpötila on suuria ja pahimmassa tapauksessa voi halkasta sen kiveen. Mutta jos sä käytät semmoista pientä öljykynttilää tai sitten on näitä LED-kynttilöitä lyhtyjä, niin semmoisen sinne sisään niin ei tule mitään ongelmia. Näin. Tässä oli tämmöisiä pieniä peruskysymyksiä. Ai niin, yksi juttu vielä. Sitten kysytään, että mikä siinä hautakivessä maksaa. Mäpä kerron. Se hautakiven kiilotus. Se on mikä siinä maksaa. Se tehdään tämmöisillä läpysköillä, Sulla on rälläkän näköinen vekotin, mihin näitä laitetaan kiinni. Ja näitä lähdetään käymään karkeudella 50, 100, 200, 400, 800, 1500, 3000 ja sitten vielä loppukiilitus. Eli sulla on noin monella. Tämmöisellä läpyskällä sun pitää käydä se kivi läpi, että sä saat siitä kiiltävän. Sä et voi yhtään näitä välivaiheita skipata, koska muuten sinne jää epätasaisuutta ja siitä kivestä ei tule kiiltävä. Ja se ei todellakaan käy sille, että se vaan pikkasen pyyhkäiset tällä läpyskällä sitä, vaan sitä on niin todella hitaasti rauhallisesti ja pitkällä pinnalla käytävä läpi, että sä saat siitä kivestä kiiltävän. Tässä nyt on esimerkki. Mulla on tämmöinen tavan murkula. Ja sitten siinä on ihan peilikiilto, jos se nyt välittyy sinne, todennäköisesti vähän tuosta tulee, niin tämä vaatii aikamoisen työn, että sä oot tuossa vaiheessa, että se on noin kiiltävä se pinta. Se maksaa kivessä. Joo, ja firma oli sitten hautakiviverkosto.fi, eli siellä voitte käydä suunnittelemassa kiven ja samoin sitten kysyä meiltä vaikka sähköpostilla tai soittamalla neuvoja, jos tarvitte. Morjes!